Aikataulu. Anteeksi. Aikataulu on sekasin. Mä oon vähän huolissani mun miehestä. Mä olen aika huolissani mun miehestä, Kari Virtanen. Ainakin te olitte antanut teidän osoitteeksi Vilppula tie 24 Malmi. Niinkö? Niin, eihän teillä ole kahta kotia. Ei. Ja 2 kotia. Kyllä. Kari. Kyllä. Mä en usko tätä. Anteeksi, kulta. Mä seisoin ravintola edes joku 20 minuuttia. Mä saisin selville, että mitä mun miehelle on tapahtunut. Minusta hän selvisi koko homman varsin tyydyttävästi. 2 asuntoa 2 elämää varten. Ei. Mä teen paukuttaa meidän kylppärin lattia. Ja te kuuntelette. Päivää! Kuka tuolla on? Me voidaan kyllä selittää tää. In the morning, I'm wondering how I'm gonna get through the night. Että entinen sairaanhoitaja. Kylläpä kyllä.